Morjesta vaan. Meikälän avas verhotkin. Verhotkin avasin nytten justiin, että aurinko, että valo pääsee tänne sisään. Että ei olla pimeässä, vaan että valo pääsee sisään. Ja sitten mä kipasin kaupassa. Tai lähikaupassa. En mä sieltä mitään oikeastaan ostanutkaan, mutta kävin vähän vaan kaupassa. Otin mä sieltä hammastahanaa. En mä ottanut kuin hammastahnaa ja sitten otin tukkeksejä, tämmösen tukkeksin ja sitten pari tällaista chili tukkeksiä. En sen ihmeempää sitten ottanut kuin hammastahna kohtaa, ettei lopu hammastahna kesken, niin otettiin sellaista ja jotta on vähän herpitty kahvia ja tällaista. Ja sitten mä lukasin tässä vähän uutisia, että mitä uutisissa olisi tarjolla ja sitten täällä oli uutisissa oli toi Turkki ajoi NATO-neuvottelut umpikujaan tahallaan, ei ole tarkoitus päästä mihinkään järkevään neuvotteluratkaisuun ja sitten tuossa Turkki vaatii Suomen ja Ruotsin tehtävä lakimuutoksia, näin se vaan menee. Että jos toi Turkki tai joku jarruttaa nyt Suomen NATO-jäsenyyttä, niin silloin ei tule sitä jäsenyyttä, jos siellä joku jarruttaa sitä. Ja laittaa EU-komissiolle vähän jarrutusta, niin ei varmaan mene läpi. Näin, ja sitten oli joku ihme uutinen oli tämä, että rikkoiko Sanna Marin alkoholilakia viinilasi kädessä Suomen loppuottelua hallissa katsoessaan. Näin se vaan menee. Ja sitten täällä oli, että ketään ei maistunut trendiruoka, vaan haluttiin rasvasta hampparia niin, että lähtee. Ja sitten syötiin burgeria siihen malliin, että tuommoista kunnon rasvasta burgeria vedettiin naamariin, että melkein läskittummuu. Tai ei nyt tummu, mutta tarkoitan, että syötiin tällaista rasvasta hampparia, kun olisi ollut terveellistä salaattitrendiruokaa tarjolla, niin ei kiinnosta, ei maistu, pitää olla kunnon läskipurkeria, pitää olla, mikä maistuu sitä kunnolla. Niin sitä sitten ihmiset mättää siellä niin paljon naamarin kuin olla ja osaa, mutta ei siitä sen enempää. Sitten täältä löytyy hyvä uutinen, tai ihan ok uutinen, että kylmä möykky on jäänyt Suomen ylle tästä. Kuukausi ennuste kertoo kesäkuun säästä. Ja sitten mä kattelin vähän kommentteja tästä säähommasta, niin kyllä moni oli sitä mieltä, että nyt on hyvä sää, kun on on 17 plus pilvistä saisi jatkua, niin aika monen mielestä, mitä kommenteissa oli, niin on hyvä sää tämmönen, että vettä sataa ja on vähän viileetä, niin se on monen mieleen, ettei mitään hirveätä lämmintä, niin kuin viime vuonna oli kauhean lämmin pari viikkoa, niin että oikein lämmitti, niin se ei ollut oikein kaikkien mieleen. Näin. Se oli vaan niiden ruskettajien mieleen, se ne, jotka haluaa rusketusta, niin ne on niiden mieleen. Mutta mä en ole semmoinen ruskettaja ollut koskaan. Että toi on nyt ihan hyvä uutinen. Eikä uutisissa oikeastaan paljon mitään ole. Sitten on joku kissa sai taaperon itkun loppumaan, katso huikea video sitten. Ja ei oikeastaan mitään muuta sellaista. Täällä ei oikein mitään muuta uutista sitten olekaan. Hotellin parvekkeelta taltattui uskomaton taisto. Hirviemon nöyryytti nälkäistä saalistajaa Yhdysvalloissa. Jos haluat pyöreät pakarat, ota nämä liikkeet osaksi treeniä. Että sellainen. Sellainen semmonen sitten. Joo, ei uutisissa, ei täällä uutisissa. Vihdoin näytönohjaimen hinnat ovat putoamassa. Se on hyvä uutinen, että kaikilla olisi varaa ostaa kunnon näytönohjaimen.
näytönohjain tietokoneeseen, niin olisi varaa ostaa, ettei ne ole hirveässä hinnoissa, niin se on hyvä juttu, että se olisi vähän putoamassa hinnat, ettei olisi sellaisessa karseessa suolaisissa hinnoissa noi tietyt tietokonetuotteet, niin se olisi kaikille varaa hommata noita tietokonetuotteita, ettei ne olisi sellaisessa saakutin suolaisissa hinnoissa. Ja noiden sähköpyörienkin hinnat saisi tippua aika rajusti alas. Kyllä ne tonnilla saisi tippua alas niiden hinnat. Helposti tonnilla tippua hinta, niin kaikilla olisi varaa, jotka haluaisi hommata sähköpyörän, niin ei tarvitsisi 2-3 tonnia laittaa sähköpyörän, vaan jos 500 ostaisi uuden sähköpyörän, niin sekin olisi jo ihan kohtuullinen hinta, 500. Enempää se ei tarvitsisi maksaa, mutta ei siitä sen enempää. Mutta joo, ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa. Tämmössä tää on tää, tämmönen kun ilma on nyt tommonen vähän tuulinen ja semmonen siellä vähän tuuli, kun mä tossa pienen kävelyn tein tossa, niin vähän tuuli, että huomasin, että tuulee niin, että kun ajattelin, että jos olisi kuvannut videon, niin olisi varmaan ääniraita olisi jäänyt tuuleen sitten ja sellaista. Katsotaan, mikä tää on sitten. Joo, se on ranskalaista ja burgeria, kunnon pihvi tuossa burgerissa, niin juman kautta oikein vielä pekonia päällä. Hitto mikä burgeri, ei ole kasvisburgeria nähnytkään. Toi on semmonen mättöburgeri, ettei ole mitään rajaa. Kun tommosen vetää naamari, niin kyllä turvottaa. Kyllä sen jälkeen tietää hampparin syöneenä, kun tollasen burgeri, missä on vielä oikein pekonia, paistettua pekonia, kunnon läskipihvi, tommonen pihvi oikein, tompaksunen pihvi, kunnon pihvi ja salaatit päällä ja ranskalaiset, niin kyllä sen jälkeen on syöneen. Kyllä ton jälkeen ei varmaan 2 päivään tarvitse mitään vetää naamariin, kun tommosen hampparin syö. Kyllä se sen näköinen, sen oloinen hamppari on, että kun tommosen vetää naamariin, niin kyllä se läpärjää ainakin 2 päivää vähintään. Tai päivän aina, ainakin päivän, jopa melkein 2 päivää. On se semmoinen purkeri kyllä, että kun se vetää naamariin, niin kyllä tietää syöneensä sitten, kun se vetää naamariin, kyllä turvottaa. Sitten voi sanoa, että kyllä on maha niin turvoksissa, että heikkoja hirvittää. Näin se vaan menee. Kyllä semmoinen kunnon salaatti olisi poikaa, eikä tuommoista mättöpurkeria. Noi on niitä krapulan varjopuolia. Silloin vedetään tuommoisia mättöpurkereita, kun on se krapula. Yleensä krapulassa kaikki vetää mättöpurkereita ja mättöruokaa. Mut sellaista. Ei sen kummempaa, niin tämmössä tällä kertaa tähän ensimmäiseen kesäkuun päivään, niin tällä kertaa. Ei muuta kuin tsemppiä kesäkuulle, oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Joko olet tehnyt kesäsuunnitelmia ja joko on alkanut kesäloma näihin kuviin ja tunnelmiin. Meinaatko lähteä jonnekin kesäreissuun näihin kuviin ja tunnelmiin? Onko kesäloma alkanut jo?